hirveä juomatehtiessä oli siinä ioni karpalo makuna siinä. Mä oon sen mutsiskaan maun olen jo aikaisemmin testannut. Kokeillaanpas nyt niin karpalo. Kyllä siellä karpalo niin tuoksahtaa. Kokeillaan niin maistuuko. Tekipäs hypyä. Tässä ei hiilihappoa ole ollenkaan. Sitä ehkä olisin tähän kaivannut. Karpalon maku on hyvin mieto. Mutta kyllä tätä silleen ihan juo, ei mitään nyt herkkua, mutta vähän semmonen ehkä mitään sanomaton. Annetaan sen arvosanaksi 2/5. Noin. Mukavat päivät kaikille. Se on morjes.